Tervepä terve tänne katsomaan toista osaa Realm of the Mad God pelin pelailusta. Tänään me yritetään level uppaa tätä meidän ukkelia vähän enemmän ja nyt mennään etsimään joku mappi. Tai mappi. Ui, ilmanen tämmönen. Saatiin ilmanen armori, kiva tietää. Nyt mennään Medusaan. Siellä on paljon ihmisiä. Ja otettiin vähän upgradeilla ukkelia ja tehdä questeja ja yrittää level uppailla mahdollisimman paljon. Noin 15 minuutin aikana. Enkä varmaan tuu puhua niin paljon tässä videossa, koska ei ole oikein mitään asiaa silleen mitä puhua, mutta silti nyt yritetään mennä tänne Shambling Sludgeen. Ja tapetaan näitä ukkeleita tässä välissä. Ei me tarvita tommosta. Ja siis, tässä videossa tullaan vaan pelailemaan ja no, en mä itse asiassa tiedä mitä tässä tultais puhumaan, mutta varmaan tulevista videoista, että aion tehdä videoita peleistä Unturned ehkä ja Urban Terror on semmoinen peli, jota on kiva pelata. Kato, quest completed. Jota olisi kiva pelata, niin siitäkin tulee videoita. Kyllä jossain vaiheessa, mutta ei ihan vielä nyt. Nyt kun keskitytään, nämä ekat videot tulee olla tätä Realm of the Mad God pelailua, level uppaamista. Jos me päästään 20 levulle jo tässä videossa, niin sit tulee vaan tuommoista, sanotaanko, että lootin etsimistä tyylistä. Että yritetään saada upgradea tätä ukkelia. Ja jos me kuollaan, niin me aloitetaan uusi ukkeli. Ja sehän olisi tosi huono asia, jos me kuollaan, mutta silti. Toivottavasti ei kuolla. Ei tohota mihinkään tarvita, kun ai tuolla on kuesti. Enpäs huomannut. Katsotaan vähän minimappia. Joo, ei siellä ole mitään. Jännää kuulee. Hyvä, kato 15. Sitten tapetaan tämä ukkeli. Ja sitten lähdetään seikkailemaan. Toivottavasti, että saatais uusi asetteita. Tää ei ole mitään parasta, mutta on tää ihan ok kyllä. Voisiko tää kuolla? Ei tarvii mihinkään. Polkaa, chili beans, chili.
Tästä näyttää paljon haittaa. No joo, ei se niin paljon haittaa. Kuollaan kuitenkin niin hyvin pelattia peli. No ei. Mutta mitäköhän täällä on? Sama kuin äsken toikin. Mutta ei sitä mihinkään tarvita. Hei, täällä on tämmönen muna. Näistä munista saattaa tulla semmosia liskoja. Ja sit vähän isompiakin liskoja. Jotka joista saa XP:t ihan hyvin, joten ne on ihan hyviä aina avata. Ja niissä on munista itsestäkin XP:tä jo, että se lisko on vaan ekstraa, toisin sanottuna. Ei kato, me tehtiin se questi. No niin, nyt me ollaan kohta level 8. Sit kun... Mitä ne katos? No joo. Sit kun... Koko ajan näitä tulee. Sitten mun taktiikka on myös silleen, että jos mä menetän tosi paljon HP:tä, niin mä menen takas sinne pääpaikkaan. Että mä kuole yleensä. Mutta välillä mä en huomaa. Niin siinä ekas videossa mä en yhtään huomannut sitä kuolemaa. Se oli vähän sekava muutenkin. Mutta ei se haittaa paljon mitään. Ainakaan minun mielestä. Ja sinne meni sekin. Ne ei mistä tarvita mihinkään. Missäs? Hornet Drake. Kato, vähän vaihtui bossi. Nyt tää on mursuisa. Mursuisa, kuole. Nyt tarvii mihinkään HP-potia näitä, kun mulla on täynnä. Enkä mä Ring of Speediäkään tarvitse, koska tää on kyllä aika hidas. Benny. Ihmiset teleporttailee kyllä aika paljon tässä jaksossa, mutta... Kato, level 8. Enää tässä jaksossa ei tule korvaraiskauksia, kun mä laitoin ääniä pienemmälle. Se haluaa antaa mulle... Ei halukaan. Me oltais saatu parempi miettä. No ei, se hävisi. Nyt mennään Ai, tässä onkin tässä näin. Ihan vieressä. No just. Kohta ajattelin aloittaa muiden pelien pelaamista. Aika lähipaikoina. Mutta en ihan vielä. Vaan ehkä joku 3 tai 5 jaksoa tätä noin. Kyllä mä aloitan pelaa muitakin pelejä kuin tää. Alkaa huolestua sitten. Te tilaajat siellä, niin te katsotte näitä videoita. Nyt yritetään mennä Hornet Draken luo. Ellei tää ehdi sinne jo ennen meitä. Se näyttää olevan ja täällä. Just tultiin paikalle ennen kuin se kuoli. Ja nyt mennään. Minne suuntaan mennään? Minne? Tonne. Ja se on tässä näin. Mikäs miekka tuo tyypillä? Uito näyttää siistiltä. Näyttää siis, mitä levonen se on. 11. Aika jännä. Protect Avatar. Hei, tää on tämmönen käärme. Onko väärä puoli? Tää on tämmönen sisällä. Nää käärmeet ei oo yhtään kivoja. Niin nyt. Hirveen pitkiä nää jotenkin nää käytävät, mutta siltikin kestetään ne. Ei kato, täällä on matkalla tämmönen Hornet-reikki.
mitä voi vittu. Oihan helvetti. En oo kovin hyvä tällä hetkellä tässä pelissä. Pitää katsoa mitä se miekka oli. En sitä ukkelia. Ei mua kiinnosta se ukkeli hyvin. Uuteen. Tuo tekee paljon damagea. No kuitenkin. Sitten siihen me kuoltiin ja nytten aloitetaan taas uusi. Mitä? Mitä tapahtui? Mitä tää glitchasi jotenkin, että tää niinku ei tallentaa nyt mun äskeisiä levuja, mutta silti tää on 6-levunen tää ukkeli yhä. Jännä juttu! Mitä ihmettä? Oho, se meni pois full screenistä. Mikä nappi? Väärä nappi. Noin. Mitä? No, miten mä pääsen tästä pois tästä näytöstä? Eetä. Mitä? No. Joo. Tässä tuli tämmöinen lyhyt jakso. Muistakaa tilata ja tykätä ja lisätkää suosikkeikseni, jos pisitte tästä tosi paljon. Tää loppuu tähän, koska tää ei nyt... Hei, kato, se toimi. No voidaan me sitten vähän aikaa jatkaa vielä. Otetaan rohua, koska tällä mun pitäisi päästä 20-levulle, niin saisin ninjan unlokattua. Joten nyt aloitetaan Roguen pelailu Medusaa nyt. Tapetaan joku 5 bossia ja sitten voisi joka tapauksessa loppua tää video tähän. Joten ensimmäinen bossi on tämä mikä tää on, Bandit Leader. Ja kolme muutakin on nämä 3 muuta bandit. Nämä muutkin bandit. Jos mä kuolen nyt taas, niin ei jumala. No niin, level up tuli. Se oli toinen questi. Sitten tuleeko tästä? Tää on 3. questi. Ei ollut questi. Okei. Okay. No lasketaan se kuitenkin, että se oli questi. Eikä vielä 2 bossia. Tai questia. Miten ikinä haluatte sanoa. Mä kutsun niitä minibosseiksi, koska ei tässä pelissä ole mitään isoja bossejakaan. Eikä bosseja tavallaan. Nämä bossit on tosi helppoja. Ja noin sinne kuoli 4. Ja sitten vielä missä on tuolla on viimeinen. Näkyy tuossa minimapissa tuo punainen Elf Wizard. Ai. Jesus. Tapetaan nämä molemmat bossit tässä nyt. Mitä vittua? Okei. Muistakaa tilata ja tykätä, jos piditte tästä videosta jollain tavalla. Mutta se on sitten seuraava video. Moikka!